paremmaksi. Huopanen napostelee osa 1. Mä meinas oksentaa sen hyttysen jälkeen. Mä vedän vaan siinä kärpäsen sillä vaan. Älä sitä kaikkia kukkia syö. No osan saa syödä. Onko hyvä? On. Otat 1 valkoinen vielä. Tasoituksen vuoksi. No niin sitten loppu hukkasten. Ja Lasse, otatko sä perään vielä vähän ketsuppia? Lasse, otatko perään ketsuppia mausteeksi? Ei kun mä. En mä laita paljon, niin paljon nyt. En mä laita paljon. Hienoa. Joo. Vielä olutta perään. Jakalia päälle. Haluatko sä vielä Lasse? Ja poikki. Lasse, ei kun haluatko sä vielä huutaa perinteisen kameralle, mitä aina kuuluu huutaa viimeiseksi? Perkele!